Morja morja. Mä heräsin tänä aamulla mietin, että vittu mä haluun turpaan tänään ja kuvoo. Mä soitin äsken FinFighters Gymille, että voin mä tulla vähän testaa vapaa ottelua sinne. Ja ne sanoi, että joo, niin mennään katsoa mikä homma. Nyt ei ehdi tulla mitään hienoa slow-mo matskuvi niin kuin viime kerralla, niin nyt pitää teleportata. No niin, me ollaan täällä FinFighters Gymillä. Meillä on täällä Tipi. Kiitos kun saatiin tulla tänään. Ei mitään, tervetuloa. Kerro vähän itsestäsi ja tästä koko paikasta, että mitä sä niinku teet? Eli mä oon Tipi Hirvikangas ja mä oon täällä vastuuvetäjänä vapaaottelussa. Ja tosiaan ootte täällä FinFighters Gymillä, niin täällä on meillä on kolme eri lajia oikeastaan, lukkopaini, brassijutsu ja vapaaottelu. Okei. Okay. Mitä sit treenataan ja missä kisaillaan. Joo. Mä pääsen kokeilemaan vapaaottelua tänään. Kyllä, kyllä. Se on niistä se vaativin laji. No. Mä heräsin tänä aamulla ja kelasin, että mä haluan ottaa tänään turpaan ja tulin tänne, niin... Kyllä se on ihan oikein se paikka sitten. No niin, loistavaa. Hei, odotan innolla. Me mennään nyt homman pariin. Mä tarvin vettä. No niin. Mä en ole ikinä ollut alkulämpimämpi ekaan 5 minuutin jälkeen alkulämmöistä. Oli mun pakko. Okei. Okay. Tos niinku ton kautta sit maha ulos. Oliks näin? Miten se meni? Tonne puolelle, jos tänne puolelle, niin pää taittuu tonne puolelle. Noin. Jalat tulee tätä kautta yli. Oh, ja tässä kohtaa, jees, melkein. Kohta niin maha ulos. Ja sit pyörä. Yritetään päästä täällä. Joku 160. Lähdetään tästä suoraan tänne sivuun. Itse käytän tätä jalkaa, mikä nostaa mun pylly ylös, niin mä käyn väärittää. Sitten mä istun taas. Siis jättää yli vaan? No joo. No joo. Just niin kuin piti. On noin lähellä, mä potkan sen kameran. Tänne eka pukemiika. Ja toisen, älä mene. Siltaa. Ja nyt mä yritän koko ajan katsoa tohon suuntaan, kun jalat lähtee kivittää. Sit mä käännän lantion. Siltaa. Tohon päälaille paino. No ja nyt lähdet kipittää jalkojen kautta. Mitä? Sit käännän ympäri, käännän ympäri. Oi! En valehtele. Meillä on sentään puikko äsken. Sanoit tässä kättä jo oikeastaan. Eli mitä se oli? Eli lähdetään suoraan. Vasen suora, oikein suora ja vasen koukku, jonka jälkeen tiputaan aina. Ja otetaan takajalan eteenpäin. Vasen, oikee, koukku, alen ja sieltä. Joo, ja sitten loppuun asti. Nyt sä ymmärrät periaatteessa. Onks mulla joku niinku mihin mun kannattaa jättää kädet, kun mä tulen näin vakaan? Mulla niinku... Sä voit nähdä käsillä sitten joo. Niin, hyvä. No sit sä haluut varmaan tehdä mulle. Mä voin tehdä. Okei, eli mitä mä... Sä voit pitää nyt käsillä. Mitä mä vaan näin? Joo. Tämä. Sehän on äkkiä. Ja uudestaan. Mä olen äänestänyt nopeasti sinne tosi kova. Tulee kova voima. Sattuu.
No siis ei se oikeasta. Ehkä pääasiassa siihen kohtaan, mihin se kaatui mun päälle. Ja sit tiiäks jäi sinne alle, mutta ei se muuta. Yllättävän lujaa se lensi. Kuitenkin pikkasen pieni. Joo, siis sieltä tuli semmoisella voimalla, että niinku, voin kertoa, että vaikka pistäisin kuinka kauan vastaan, niin en mä tos niinku laittanut vastaan mitenkään täysin, mutta siis se, vaikka pistäisin, niin se näyttäisi täysin samalta kuin meiltä sen päätti äsken. Se voi tehdä vielä tossakin vaiheessa, jos kaveri on saanut ne painot, plus jäänyt tänne. Nyt mä siirrän tän jalan tänne viereen ja lähden viemään mun painoa sinne. Et mä niinku otan mihin päin mä kierrän. Eli aina pyrit saamaan tänne Pauli Taipeisiin, sit kun sä tulet kiinnittymään. Joo. Ja sit siirtää. Siitä sä lähdet tonne kiertämään. Nyt sä oot jäänyt periaatteessa tämmösen asentoon tänne alle. Joo. Tän jalan siirrät tänne sivuun ja sen jälkeen koko lantio viet itses tänne. Niin me hävet. Juus, niin kun viet itses pois sieltä alta. Niin kauan kun mun paino on sun päällä, niin sä et pysty liikkumaan. Okei. Okay. Paino pois alta, selkeä. Ah, työnnät sinne kaveri kohti. Okei. Okay. Et sä kaatu. Okei. Okay. Kokeilla. Eli... Pam. Kiinni. Juus, pitää pitää kiinni, pitää kiinni. Nyt toi jalka sinne. Joo, ja paino enemmän vielä sivuun. Hyvä. Vaan rohkeasti niin kuin kaikki paino pois alta. Joo. Niin kauan kun paino on sun päällä, niin sulla on vaikea liikkua. Sinne, juus, ja yes. Hyvä. Pam, pam. Sen jälkeen. Ja Ai. Meni perin. Kuuden kertaa ääni. Eli vaan sillä se pampaa. Voidaan ottaa suoraan. Nyt kun saat sit jalastiin. Oikein. Taakse. Ja siis. Joo. Tarkoitus on, että se painopiste se lähti hieman alle. Mut koko paino on kanssa. Tuo vasemmalla ja edeskin. Tehdään taaksepäin. Ja painet alle. Saatte jalkoja väliin. Noin. Oikein jalan taakse. Ja purista kolme jalasta. Käsit noin. Ja sit vedät taaksepäin. Just toi! Just toi! Näin. Hyvä puristus siihen. Oi! Hyvä. Vaan sen jalan kiinni. Se on niin tärkeää, että siinä vaiheessa kun sä saat sen tänne alas, niin sä pidät tämän jalan. Koska tää estää sen, että jos mikin haluaa nyt nousta sieltä, niin juusta. Tää estää sen, että se ei pääse ylös. Mutta sitä tonni irti, niin se vaan nousee. No, missä välissä niinku tulee tää niinku puristaa jalka? Sä voit ottaa se suoraan. Eikö se suoraan vaan niinku edettä? Oikeastaan tätä kohtaa mä en itse asiassa itse henkilökohtaisesti, vaan mä vaan eikö mä tulikin? Mä en näe vetämään sitä tonne. Niin, että se vedän niinku suoraan. Mä vedän sen suoraan. Okei, kiitos. Oi! Oi! Mä oon kaupan, että lähti. Siis se kun otti mua jalasta. Siis kun tehtiin mulle toi äsken, niin vittumilla voimalla. Siis ei niinku tämänkin kokoinen ukkeli, niin ei mitään saumaa oikeasti. Siis voin kertoa, että seuraava kerralla kun mä oon baaris ja siinä jonossa joku rupee vittuilemaan, mä muistan ne kaikki naamat täällä. Mä lähdenkin pitää ihan pikkusen nopea siinä vaiheessa. Opiskella tää videomatsku ulkoa, että mitä täällä käy. No joku vittuilee, sä oot silleen, vena hetki. Kelaa sitä YouTube-videoa siinä. Mennään silleen slow motion, ei kukaan ymmärrä. Niin, nyt sä oot yrittänyt viemään tonne. Joo. Sen äskeisen maahan vielä yritit tehdä. Vielä sinne oma pyssyn pyrskys. Nyt vedät itseäs päin. Eli paino sinne. No ja sit samalla puutki sinne alle. Yeah. Eli pitää olla pikkusen paino alempaa, että sä pääset tämän lantian linjan niin kuin alle. Okei. Okay. Mä oon kiinni siellä jalas. Lähden vetää. Aha! Ja sit jos on ilkeä, niin voi sen jälkeen. Joo. Kiitos kun et tehnyt sitä. Sinne. Alle. Paino alle. Yes! Pitäis enemmän päästä vielä sitä alle, että se tulee kevyen. Siis snaggeri on ei oo ikinä ollut samanlaista tän jälkeen. Ei oikeesti. Ei saa tapaa. Eikö me tunnetaan? Tein mulla. Haluatko sä tuntea? Joo. Tuut alas. Eli mä oon saanut tän leuan kiinni. Joo. Sen jälkeen nää mun sormet työntää sen mun peukun tänne. Ja nyt tulee tää toinen käsi, mikä kääntyy tänne ylös. Kyynärpä ylös, sen jälkeen tämä käsi nostaa vaan ranteen ylös. Oho! Se oli hyvä tuntuu.
Se tulee suoraan tohon henkitorveen. Voitko tehdä tolle kans? Please, mä kuvaan. Mä voin tehdä. Ai tää on nyt se juttu, minkä mä tehdään. Tää on se, minkä tässä on. Herranjumala. Sen jälkeen sormet sivuun, niin että mun peukku tulee näkyviin. Nyt mun tulee se toinen käsi tänne kiinni, mikä tuo se yli. Tää toinen kyynärpää ylhäällä, sen jälkeen tää käsi vaan nostaa. Joo. Oh. Nyt vaan nostat tän käden. Melkein. Eli tää käsi, nyt kun tää käsi on näin, joo, niin nostat vaan tän ranteen ylös näin. Okay. Ei mitään muuta. Silleen kun tiiäks kaasuttais mopoa. Uudestaan. Eli kiinni, niin nyt sitten pääsi siihen. Sitten oli näin. Sinne, jees, näin. Yli. Ja sit mopoa kaas. Yes. Joo, ja ei tuota tarvitse kauhean kovaa ääntää. Ei tarvi. Joo. Sitten se tulee pienenä shokkina, kun se menee suoraan. Joo, herranjumala. Aika rankkaa se. Viime kerralla sirkuskoulussa kuvaaja pääsi vetää trapezia hyppäämään vaahtomereen. Joo, joo. Mä sanoisin, että kyllä me nyt sut. Nyt joo. Lasten leikkiä. Nyt sun on mä joo, mielellään. Joo, totta kai. Joo, joo. Älä huoli, mä lupaan, että sua ei satu kauheesti ainakaan. Hyvä. Niin. Mä menen. Eli ideana ei tarvi koittaa niinku ottaa mun päät irti kuitenkaan, mutta saat lyödä ihan. Ei tarvi niinku. Vai niinku. Juu, saat lyödä ihan. Ei, kyllä mua aika mun. No mä uusin, sen mä tiedän ja uusin. Ja sitten tota. Joo. Ei mitään muuta. Koita vaan hakkaa mut. Niin. Koita hakkaa mut. Hakkaa vaan. Mä en kyllä hakkaa. Mä en. Liian. Oh, sit sen jälkeen tulee sillä. Sä voit kuristaa mut. Niin mä mietin, en mä mietin silleen, että just että mä tyli tiputaan sut yksestä. Sit mä oon silleen, ooo. Juu. Ehdottomasti joku tyrmän myönti. Joo. Mä oon niinku kertaa. Ei siis ihan vittu hyvä. Vitu, katsoit video. Jos tykkäsit, niin tykkää tästä videosta, tilaa kanava. Seuraa mua näissä someissa. Mä näen ensi viikolla. Mikä kokemus. Hei, kiitos FFGn porukalle, että saatiin tulla. Oli tosi tervetullut olo. Mulla oli siis, vaikka ottaa huomioon, että kyllä mä selkääni sain, niin yllättävän hauskaa. Siis oli pirun siistii. Harmi vaan, että tota, se on niin fyysinen laji, että tota, pitäisi vähän pidempäänkin reenaa, että tommosta pystyisi niinku ylläpitämään, mutta kyllä mä sanoin, että se olisi täysin sen arvosta. Oli sairaan kiva. Ei muuta kuin ottaa tätä intro. Ollenkaan.